160 kiloa, perhekorkeus 7. Valmistautuu Matias Holopainen ja Tero Ylivinkka. Oi ristus, kun tuloo korkealle tuota. Kattookohan sen laivan oikein? Se saat varmaan muuttaa vielä, niin sitten se on vähän nostaa. Se katsoo, se on pitkät kädet. No niin, Manu! Hienoa! Seuraavaksi nostamaan Matias Holopainen, kannossa 160 kiloa, perhekorkeus 5. Valmistautuu Tero Ylivinkka ja kierroksen päättävä Lasse Painoja.